kentälle tulivat, mutta näin ne vihelletään tämä Veikkausliiga. Veikkausliiga maanantai Vantaallakin käyntiin ja katsotaan heti. Ja saman tien Hynynen sieltä laidalla tulee pelaa siihen Tendengille. Tendeng tulee boksiin ja siellä on jo ensimmäinen maali. Ei siinä kauan nokka tuhissut. 5 minuuttia kohta täynnä Myyrmäen stadionilla ja aika helpon näköisesti tuo PK-puolustus rikotaan. Ja pallo laitetaan ja maaliin jo 5 minuutin pelin jälkeen. Ja maalin tekijänä Emile Paul Tendeng. Ja kauden 7. maali on tosiasia. Tässä vielä uusintana loistava juoksu sinne linjojen taakse ja sieltä sitten laittaa laukauksen etukulmasta sisään ja siinäkin vähän Volotinenkin avautuu, kun noin helposti sieltä tullaan. Olatuka siinä on pahasti myöhässä ja Tendeng huippupelaajana. Ja välillä ihan hyviä suorituksia, mutta välillä sitten niitä vähän heikompiakin on mies onnistunut tekemään. Shala, nyt pääsee Shala jo melkein vetopaikkaan. Sieltä lähtee laukaus, mutta vähän menee ohi maalin. Hyvä tilanne siinä oli, että PK:lle tullaan, mutta ei Shala saa palloa maaliin laitettua tällä kertaa. Vaan maalin ohi tuo yritys. Ilveksellä pitkän rajaheiton paikka olisi tuosta. Siellä nämä boksin reunoille Joelimille se pallo tulee ja siellä on paikka ja siellä on seuraava maali. Tällä kertaa maalin tekijänä numero 15 Lauri Alamyllymäki ja Ilves 2-0 johtoon. Kun se reilu 10 minuuttia Myyrmäiden stadionilla takana. Ja samalla sitten siellä on loukkaantuneena kentän pinnassa nähdäkseni Konsta Rasimus. Ja kyllä se velkoista olisi, jos Konsta Rasimus kyllä tässä vielä loukkaantuisi. Tässä vielä uusintana tuo äskeinen maali, hieno jatko siinä on Jonne Jelmiltä ja sen jälkeen Alamyllymäki laittaa pallon varmasti verkon perukoille. Ja ei ole Daniel Rantanenkään, kuka tämän vapaapotkun antaa, mutta siellä se ensimmäisenä suoraan muuriin ja seuraava vetokin muuriin tulee, mutta PK:lla edelleen ja tuo pallo pysyy. Chala siellä sitä oli antamassa. Ja nyt tämä pallo sinne Ymerille. Ymer saa puskettua Shalalle, mutta vähän työtään siitä Hynystä selästä, joten Ilveksen vapaapotkulla jatketaan. Tendeng. Ja tyylikkästi Tendeng sieltä tulee. Ja saa pelattua Aspegrenille ja vielä on vaaran paikka. Aspegren tulee, purjehtii sieltä ja tekee maalin. Ilves siirtyy 3-0 johtoon. Kyllä oli melkoisen tyylikäs hyökkäys. Ja Felipe Aspegrenen maalin tekijänä, loistava nousu laitapuolustajalta ja kauden ensimmäinen maali miehelle tähän paikkaan. Oli upea hyökkäys ja Tendeng siinä tarjoilee Felipe Aspegrenille. Ja 35. maali. Ja kun ne tilastoa katsoo, niin sehän on Felipe Aspegrenin uran ensimmäinen maali. Ja maalin tekijä numero 4 Felipe Aspegren. Ja siinä vielä uusintana. Siinä taidon näytettä Tendeng tarjoilee ja Aspegren varmasti viimeistelee pallon vasempaan alakulmaan. Ja siinä ei voi Samu Volotinen mitään, vaikka vastaan ehtii tulemaan, vaan sieltä längistä se sitten lopulta verkon perukoille menee. Miettelijän näköinen on Pasi Pihamaa ja siinä takana Reisa Heidarikin. Mutta sitten nuo hyökkäykseen luomiset ei ihan sillä tavalla onnistunut. Ja saman tien vieletään tämä ensimmäinen poljaka päättyneeksi. Suoritti kentältä pois Calvin Nzombo ja tilalle sitten 7 Abbas. Ja nyt loistava syöttö tuonne linjan taakse jälleen kerran. Aspegren sinne noussut, tekeekö jo toisenkin maalin. Sieltä lähtee laukaus tai syöttöyritys jotain siltä väliltä, mutta lopulta se menee sitten maalin ohi. Ja nyt tuo pelaaja kentältä pois 9 Jonne Jell. Ja kentälle 13 Junus Sentamu. Ja Jonne Jelminen tilalle sitten Junus Sentamu. Olisi ollut hyvä vastahyökkäyksen paikka, mutta siinä ei syöttöä omille saada. Siellä olisi ollut 4-4 vastaan hyökkäys PK:lle tulossa. Ja seuraava tilanne, että nyt tullaan jo sinne boksiin. Ja Sentamu ajaa väkisin läpi, pelaa siihen keskelle. Siihen kuitenkin Samu Volotinen käsineen väliin. Ja lopulta Olatuka pääsee pelaamaan palloa Alamyllymäki. Ja sitten nämä Matrone tuonne laitaan, jossa on Tendeng.
Ja siinä haetaan sitten jatkoa suoraan. Nyt se tulee siihen vaarallisille paikoille. Sieltä lähtee laukaus. Mutta suoraan menee kuitenkin. Eli Juoran laukaus. Harjoinen laukaus suoraan Samu Volotisen syliin. Timo oli onnistunut syöttämään juuri tuonne. Kevin Mobilon yhden maalin on mies syöttänyt. Mutta tässä tuo aikaisempi tilanne, jossa Samu Volotinen käsineen pääsi väliin. Ja sitten lopulta Olatunga purki. Ja sitten tässä tämä seuraava paikka, josta kyllä olisi pitänyt päästä maalia tekemään, mutta Heinosen kulmapotku lähtee, hyvän näköinen pallo se on, ja sinne ja sää pomppimaan, ja lähellä se on se maali, ja lopulta se sinne menee. PK onnistuu tekemään sen maalin, ja näyttää siltä, että siellä on maalintekijänä Leo Väisänen, ja nyt se ensimmäinen maali pitkään aikaan, ja vielä kotiyleisön edessä Leo Väisänen. Näyttäisi olevan nämä maalintekijän aika sekava tilanne tuolla maalin edessä oli, mutta Leo Väisänen kuitenkin. Miehille kolmas ottelu tämän kauden Veikkausliigassa ja siihen sitten saman tien maali. Ja tässä vielä uusintana tuo maali. Melkoista säällystä siinä on, ja Leo Väisänen lopulta sieltä se enää potkaisee, ja sitten Hilanderkin kauhoo siinä vähän. Ja vielä yhtä hyökkäystä siellä Ilves hakee. Aika lailla tämä ottelu kyllä pelattiin jo tuossa ensimmäisellä puolella, kun 3-0 numerot. Ja saman tienee sitten tämä ottelu pielletään päättyneeksi. Ja Ilves ottaa arvokkaat 3 pistettä tästä ottelusta. Ja ne pisteet kyllä tulevat tarpeeseen, nimittäin se haluaa kyllä taistella varmasti tuosta europaikasta. Ja.